paljon ihmisiä ja lumipaloja lentelee joka puolella. Täällä on ihan kunnon lumisota käynnissä. No niin on. En edes muista, milloin se ollut lumisota, mutta mä haastan Lauri nyt lumisotaan. Tähän pitää päästä mukaan. Haaste otettu vastaan. Tässä on mun jengi. Niin me yritetään voittaa totta kai Else. Mekin yritetään tässä työttää pallotella ja roikkoa, se on mun taktiikka. Osutaan niihin kaikkiin. Talven seikkailut löytyvät Kemijärveltä.